Seitsemännen luokan oppikirjan 9. luku. Elämää kaupungissa. Väliotsikko. Kaupungistuminen. Teollisuuden myötä kaupungit alkoivat kasvaa voimakkaasti. Puhuttiin niin sanotusta kaupungistumisesta, eli yhä suurempi osa ihmisistä asui maaseudun sijaan kaupungeissa. Teollistumisen alkuvaiheessa jotkut ihmiset pelkäsivät niin koneiden vievän heidän työpaikkansa, että rikkoivat koneita. Heitä kutsuttiin ludditeiksi. Kuitenkin havaittiin, että teollistuminen ei vienyt työpaikkoja, vaan lisäsi niitä. Vaikka entisiä ammatteja katosi, uusia syntyi tilalle ja ennen kaikkea teollisuuden kasvu loi yhä uusia ja uusia työpaikkoja. Kaupungit houkuttivat muuttamaan, sillä niissä maksettiin maaseudun kouluttamattomalle väestölle parempaa palkkaa kuin maatiloilla. Siinä missä maatyöläisille tarjottiin palkaksi ruokaa ja asuntoa, tehtaissa palkka maksettiin rahalla. Lisäksi tehdastyössä työ ja vapaa-aika erotettiin toisistaan. Kun maatiloilla piiat ja rengit asuivat työpaikallaan, kaupungissa työpäivän päättyminen merkitsi oman ajan alkamista vailla työnantajan kontrollia. Yhdessä juna-aikataulujen kanssa teollisuuden työaika aiheutti siirtymisen kellon käyttöön ja säännölliseen päivärytmiin, joka ei ollut enää sidoksissa vuorokauden tai vuoden aikaan, kuten maaseudun töissä. Väliotsikko. Kaupungistumisen lieveilmiöitä. Uutena ilmiönä olikin työväestön vapaa-aika. Omalla ajalla jokainen oli vapaa tekemään mitä halusi. Työnantajien pelätessä esimerkiksi juopottelun ja muun epäsopivan elämän lisääntymistä, he ryhtyivät tarjoamaan työväelleen ohjattua toimintaa. Vaikka työntekijöiden sivistys- ja koulutustasoa pyrittiin kohottamaan, suosituimmaksi muodoksi kohosivat erilaiset urheiluseurat. Joukkueurheilu ja erilaiset urheiluseurat kehittyivät teollisuuslaitosten ympärille. Jalkapallo, rugby ynnä muut sellaiset lajit saivat nykyiset sääntönsä ja muotonsa 1800-luvulla. Hyvänä esimerkkinä tuolloin perustetuista joukkueista on englantilainen Arsenal, joka perustettiin Lontoossa asetehtaan, suluissa Arsenalin, työntekijöille. Tämän vuoksi joukkueen lempinimi nykyäänkin on Gunners, eli tykkimiehet. Rahapalkkaan siirtyminen kehitti talouselämää. Siinä missä maaseudulla oli aiemmin maksettu palkkoja, vuokria ja ostoksia maataloustuotteilla, tehtaissa palkat maksettiin rahalla. Tästä seurasi erilaisten tuotteiden kysynnän kasvu, kun työläiset käyttivät rahojaan. Tämä taas johti teollisuuden kasvuun ja palkkatyöläisten määrän lisääntymiseen entisestään. Myös maaseudulla väestön palkat paranivat ja muuttuivat rahapalkaksi, kun työnantajien piti kilpailla työväestö tehtaiden kanssa. Kuolleisuus, etenkin lasten osalta, oli normaaleinakin aikoina järkyttävän suurta. Ahtaus ja huono hygienia edistivät tautien leviämistä. Vain jatkuva muuttoliike kasvatti kaupunkeja. Tilanne kuitenkin kärjistyi tautiepidemioiden aikana. Esimerkiksi vuosien 1830 ja 1848 koleraepidemiat tappoivat Euroopan väestöstä noin 5%. Tämä vaikutti myös poliittisesti. Molempina vuosina nähtiin kapinoita ympäri Eurooppaa. Parantuneet liikenneyhteydet levittivät sekä tauteja että kapina-aatteita ennennäkemättömän nopeasti ympäri Eurooppaa. Väliotsikko. Suomi kaupungistuu. Teollistumisen myötä myös Suomessa nähtiin väestön siirtymistä maaseudulta kaupunkeihin. Muutos ei Suomessa ollut yhtä voimakas kuin läntisessä Euroopassa, koska Suomen teollistuminen tapahtui hitaammin ja rauhallisemmin. Tunnetuimpia esimerkkejä suomalaisesta teollisuuskaupungista oli Tampere. Finlaysonin tehtaan myötä Tammerkosken rannoille, jotka aiemmin olivat olleet koskematonta erämaata, syntyi vireä teollisuuskaupunki. Samaan tapaan syntyi esimerkiksi Varkaus Savoon ja Kemi kasvoi voimakkaasti Lapissa. Myös Suomessa kärsittiin samoista kaupungistumisen ongelmista kuin muissa maissa.
Liian nopeasti kasvavat yhdyskunnat kärsivät ahtaudesta ja peruspalveluiden puutteista. Suomessa yleensä teollisuusväestö asui omissa kaupungin osissaan, joiden asunnot olivat pieniä ja ahtaasti rakennettuja. Vesihuoltoa tai viemäröintiä ei Suomessakaan järjestetty, joten taudit olivat asukkaiden riesana. Yleensä työläisten asuinalueella oli myös Suomessa huono maine. Ankeat elinolosuhteet ja raskas työ lisäsivät alkoholin käyttöä, joka taas johti rikollisuuden kasvuun. Esimerkiksi Rovaniemellä sahanperää pidettiin varsinaisena paheiden pesänä, joka oli laittoman viinanmyynnin, prostituution ja rikollisuuden temmellyskenttää. Myös muita tunnettuja työläiskaupungin osia olivat Helsingin Kallio ja Turun Raunistula, jolla myös oli huono maine parempien ihmisten keskuudessa. Kappaleen teksti päättyy. Kuva 1. Piirros vuodelta 1812 kuvaa kahta miestä rikkomassa koneita moukareilla. Termi luddiitti pohjautui kertomukseen Ned Luddista, jonka kerrottiin vuonna 1779 rikkoneen kaksi kutomakonetta. Kuten monet hyvät historialliset tarinat, tämäkin on valitettavasti keksitty, eikä Nedia ole koskaan ollut olemassakaan. Luddiitteja sen sijaan oli, ja koneiden rikkominen julistettiin rikokseksi jo vuonna 1721, ja vuonna 1812 siitä saattoi saada jopa kuolemantuomion. Kuvan lähde, Wikipedia. Kuva 2. George Scharfin piirros vuodelta 1824 Lontoosta. Paksu savu talon yläpuolella kertoo talon lämmittämisestä hiilellä. Savusta tulikin melkoinen ongelma suurissa kaupungeissa. Kuvan lähde, British Museum, Stainton, 1985. British Landscape Watercolors 1600-1860. Kuva 3. Kaupunkiväestön osuuden kasvu eri maissa ja koko Euroopassa vuosina 1800-1910. Taulukon lähde Leonard Schön, Maailman taloushistoria, teollisuuden aika, vastapaino 2013, sivun 111 taulukko. Kuva 4. Tuntemattoman piirtäjän kuvaus New Yorkin Five Points kaupungin osasta vuodelta 1872. Kuvan lähde Kongressin kirjaston kokoelmat. Kuva 5. Frederick Burr Opperin pilakuvassa ei anneta kovin hyvää kuvaa New Yorkin päättäjien toimista katujen siivoamiseksi vuonna 1879. Vaikka tautien tartuntamekanismeja ei tunnettukaan, epäsiisteyden ja sairauksien yhteys ymmärrettiin jollain tasolla. Sekä ihmiset että eläimet tuottivat jätettä valtavia määriä, eikä ongelmaa saatu kuriin ennen kunnollisen viemäröinnin rakentamista. Kaupungeissa oli nykyistä enemmän eläimiä, sillä kuljetukset tehtiin hevosilla ja ihmisillä oli kotieläimiä, kuten kaneja ja kanoja ruoantuotantoa varten. Kuvan lähde, Kongressin kirjaston kokoelmat. Kuva 6. Helsingin Kallio vuonna 1918. Kallio on yksi tunnetuimpia työläiskaupungin osia Suomessa. Kuvasta näkyy hyvin, miksi kaupungin osa on saanut nimensä. Kuvan lähde. Museoviraston kuvakokoelmat. Historian kuvakokoelmat. Luku 9 päättyy.